Otetaan tällä videolla tämmöinen mindmap ja yhteenveto näistä ravintoaineiden imeytymisestä ja minkälaiset hormonit tai entsyymit niihin vaikuttaa ja millä tavalla. Tässä mindmapissa olen laittanut nämä ruoansulatuksen rauhaset ja rakenteet, eli sylkirauhaset, mahalaukku, haima, sappirakko, ohutsuoli. Katsotaan, mitä näistä erittyy, minkälaisia aineita ja miten ne vaikuttaa niihin ravintoaineiden imeytymiseen. Lähdetään täältä sylkirauhasista ensin. Ja sylkirauhasethan tietenkin tuottaa sylkeä, ja nyt tämmöinen entsyymi, joka syljessä esiintyy, on amylaasi, ja tuo E viittaa entsyymiin. Amylaasi on hiilihydraatteja hajottava entsyymi, eli se irrottaa polysakkarideista, eli mitä me nyt syödään, tärkkelystä tai glykogeenia, niin irrottaa aina kahden glukoosiyksikköjä kerrallaan. Lisäksi korallikirja sanoo, että syljessä on myös lipaasia, eli rasvoja hajottavaa, triglyceridia hajottavaa lipaasia. Käytännössä aikuisella ihmisellä tällä syljen lipaasilla ei ole mitään merkitystä ravintoaineiden imeytymisessä. Ehkä korkeintaan vauvalla silloin, kun rintamaitoa käytetään, niin se siinä auttaa vähän sen rasvan hajottamisen alkamisessa, mutta lipaasilla käytännön merkitystä ei syljessä ole. Mutta amylaasia siinä syljessä on, ja se hiilihydraattien imeytyminen tai oikeastaan hiilihydraattien hajottaminen alkaa jo syljessä. Se amylaasihan tietenkin, mikä on syljessä, niin menee sitten mahalaukkuun, ja kun nielastaan se tavara. Mahalaukussa on hapan ympäristö, ja amylaasi kyllä siellä sitten inaktivoituu, mutta hetken aikaa se pystyy varsinkin siinä mahalaukun yläosassa vaikuttamaan vielä hiilihydraattien hajotukseen, mutta tässä vaiheessa ei vielä imeydy verenkiertoon mitään. Imeytyminen tapahtuu sitten ohutsuolessa. No, mahalaukusta erittyy paljon erilaisia aineita ja hormoneja, jotka vaikuttavat ruoansulatukseen. Sieltä erittyy mahanestettä, useita litroja päivässä. Mahaneste koostuu suolahaposta, HCl:stä, pepsinogeenistä. Pepsinogeeni on tämmöinen entsyymin esiaste, joka aktivoituu sitten pepsiiniksi sitten tuon suolahapon vaikutuksesta. Lisäksi mahanesteessä on sisäistä tekijää, jota tarvitaan B12-vitamiinin imeytymiseen siellä ohutsuolen loppuosassa. Sisäinen tekijä on tämmöinen glykoproteiini, joka auttaa kuljetuksessa. Tämä mahaneste erittyy mahalaukun rauhasista ja siellä on tällaisia katesoluja, jotka tuottaa tuon suolahapon ja sisäisen tekijän, ja pääsolut tuottaa tuon pepsinogeenin. Ja tosissaan pepsinogeeni aktivoituu pepsiiniksi suolahapon vaikutuksesta, mutta myös sitten se itse pepsiini stimuloi pepsinogeenin muuttumista aktiiviseksi. Puhutaan tämmöisestä autokatalyysireaktiosta. No, mahalaukusta erittyy sitten paria hormonia, gastriini, ja tuo H viittaa tuossa nyt hormoniin. Ja gastriini on täällä mahalaukun porttiosasta esiintyvä tai erittyvä, verenkierto erittyvä hormoni, joka stimuloi tuo mahanesteen eritystä. Lisäksi mahalaukusta erittyy verenkiertoon greliinihormonia, joka on mainittu tuolla BIOS-kirjassa. Tämä stimuloi ruokahalua ja nopeuttaa mahalaukun tyhjenemistä. On tämmöinen peptidihormoni. No sitten kun mennään eteenpäin, niin siellä sappirakkohan tuottaa sappea, ja sapessa on sappisuoloja. Eli sappisuolat on tämmöisiä amfipaattisia molekyylejä, eli niissä on sekä vesi- että rasvaliukoinen osa. Sappisuolat tehdään kolesterolista. Ja sappisuoloja tarvitaan myöhemmin tuolla lipaasin toiminnan mahdollistamisessa. Eli haimahan erittää tuolta rauhasrakkulasoluista erilaisia ruoansulatusentsyymejä, eli E niin kuin entsyymi. Sieltä erittyy nukleaaseja, jotka hajottaa nukleinihappoja, sitten lipaasia, jota tarvitaan triglyceridien ravintorasvojen hajottamiseen ja kuljettamiseen, sitä kautta sitten suolen epiteelisoluun. Sitten trypsiini ja kymotrypsiini on proteiineja, polypeptidiketjuja hajottavia entsyymejä,
ja sieltä haimasta tulee myös tätä amylaasia, joka osallistuu siihen hiilihydraattien hajottamiseen. Ja tätä sappisuolaa nimenomaan tarvitaan tuossa lipaasin toiminnassa, koska lipaasi on vesiliukoinen, kun se on entsyymi, ja toisaalta se kohde, mitä se prosessoi, on rasvaliukoinen, eli se rasvapisara, niin me ei tuo lipasi ei pääsisi toimimaan siinä rasvapisaran pinnalla, jos siinä apuna ei olisi tätä sappisuolaa. Eli sappisuola amfipaattisena molekyylinä yhdistää sen lipaasin siihen rasvapallukan läheisyyteen. Sappisuoloja tarvittiin myös sitten niiden hajotustuotteiden kuljettamiseen miselleinä sinne suolen epiteelisolun pinnalle. Ja sappisuolat myös emulgoivat sen isomman rasvaknöödin, mikä sieltä ohutsuoleen tulee, niin saadaan enemmän toimintapinta-alaa sitten lipaasille. Eli sappisuolat oleellisesti liittyy tuohon lipaasin toimintaan. Sen takia siihen on laitettu vielä tuommoinen nuoli. Ja haima erittää sitten tuolta tiehytsoluista bikarbonaattia, eli emäksistä bikarbonaattia, jota tarvitaan sitten sen ruokasulan neutraloimiseen. Eli kun mahalaukusta tulee hapanta ruokasulaa siihen ohutsuolen alkuosaan, niin bikarbonaattia sitten haima erittää, jotta se neutraloituu se hapan ruokasula eikä aiheuta sitten kudosvaurioita. No, ohutsuolesta erittyy myös hormoni sekretiiniä, ja sekretiini on tällainen hormoni, joka stimuloi sitten haiman bikarbonaattieritystä. Se lisää myös sapen eritystä, tämä sekretiini. Lisäksi ohutsuolesta erittyy verenkiertoon tämmöistä kolekystokiniinihormonia, ja tämä vaikuttaa sillä tavalla, että sappirakko tyhjenee, eli vaikuttaa siihen, ja lisäksi se stimuloi näiden ruoansulatusentsyymien eritystä sieltä rauhasrakkulasoluista. Ja lisäksi kolekystokiniini on myös kylläisyyshormoni, eli se vähentää sitten ruokahalua. Eli 3 vaikutusta: lisää ruoansulatusentsyymien erittymistä rauhasrakkulasoluista haimassa, ja lisäksi vaikuttaa tuohon sappirakon tyhjenemiseen, ja lisäksi kolekystokiniini on kylläisyyshormoni. Ohutsuolen epiteelisolut erittävät sitten ison määrän erilaisia entsyymejä, joita tarvitaan niiden ravintoaineiden lopulliseen hajottamiseen, imeytyvään muotoon. Peptidaasit on entsyymejä, jotka hajottaa sitten noita aminohappoketjuja sitten lyhyemmäksi dihtri-peptideiksi tai aminohapoiksi, ja nämä pystyy sitten imeytymään sinne ohutsuolen sisään. Sakkaraasi on entsyymi, joka hajottaa sakkaroosia, eli glukoosia ja fruktoosia erottaa toisistaan sakkaroosista. Laktaasi hajottaa laktoosia, eli glukoosi- ja galaktoosialayksiköt toisistaan. Maltaasi hajottaa 2 glukoosin maltoosia. Eli näin saadaan sitten hiilihydraatit semmoiseen imeytyvään muotoon. Hiilihydraatithan imeytyy monosakkaridimuodoissa, mutta muistakaa, että aminohapot tai proteiinit voi imeytyä dihtri-peptidiyksikköönä tai sitten yksittäisinä aminohappoina.